Morjens, Juha Aaltonen, vanhempi konstaapeli, 8. vuosi menossa tässä firmassa ja vielä jatkaa. Moi, vanhempi konstaapeli Jussi Majanen, 4 vuotta poliisiuralla, josta vajaa 2 vuotta hätäkeskuksessa. Kukas siellä on häiriöksi? Täällä on kämppä, että tuttu on herra tämä, joka ilmoitti, mutta kun oli kuulemma tuntematon. Joo, eiköhän ne samat naamat siellä pyöri. Iso riskimies siellä. Eli Kangasala Sahalahden kylää, pitäis kotikeikalle mennä. Joo. Poliisi! Noin! Morjes! Siinäkö on vieras, joka ei suostu lähteä? No ei tossa kunnossa kyllä lähetäkään. Viekää helvettiin. Juu, sinne viedään. Mitä mä oon tehnyt? Ollut vähän pahalla päällä ja sut pyydettiin tuolta poistaan. Niin. Poliisi toimii niin kuin on pyydetty. Juu, ei sitä nyt epäilläkään, mutta viedään sut nyt kuitenkin pois sieltä, niin sopu säilyy. Ihan miehekkäät lukemat, se on promilleeksi muutettuna semmonen yli 3, että hyvin on maistunut. Tampereella nähdään. Moro. Voisitteko te pitää koiran täällä nyt sen aikaa? Niin? Isäntä ei ole kyllä koirahoito kunnossa nyt. Että. Tää nyt jonnekin katos. Pitää hetken aikaa lepäillään. Ja. No. Tampereen poliisilaitokselle päihtyneiden säilytystiloihin tuotiin tämä kotikeikalla häiriöksi ollut henkilö. Koska tänne me tuodaan kaikki meidän kihlakunnan alueelta. Ollaanko te haluatte? Hyvää yötä. Eli tässä on kyseessä tämmönen valtionhallinnossa nyt yleistyvä uusi alkometrimalli. Vanhat on siirtymässä syrjään ja tässä olisi uusi malli. Tämä ilmoittaa niin vanhan promille lukeman nykyään sitten semmoisena milligrammoina litrassa. Eli puhuu periaatteessa samaa kieltä kuin nämä käytettävät tarkkuusalkometrit. Nuori tyttö, sammahti pizza määrä. Moi moi! Kokeiles heräillä vähän hei. Vähän liikkuu tuossa, että käänsi kylkeensä. Koitas heräillä pikkasen, hei. Poliisi on tässä käymässä. Moi. Kerros vähän, kuka olet. Kato, hei. No hei, hei. No niin, tulihän neloon. Istu siihen ylle. Kiitos. Kolmisen promilleen puhaltaa, että kyllä se... Täytyisi melkein viedä tuonne Tampereen suuntaan. Niin. Ei sitä nyt tiedä, ottaako äitikään tämän ikästä tittelosta enää vastaan. Päästä intiimusta. Sen verran alkoholia nyt, että nyt et kyllä sä kupsahdit jo tuossa pari kertaa. Niin. Tampereen läheisyys tuo tietenkin meillekin lisää keikkoja. Joskus tuetaan Tamperetta. Jos he pyytää ja joskus oma-aloitteisesti ja avunanto toimii sitten toisinkin päin, että he tulee meille apuun, jos on jotain kiireellistä tapahtunut. Ollaan matkalla tuohon Ysitielle Ruutanan korkeuksille. Taksi on painanut hätäkutsua ja hätäkeskus ilmoitti siitä meille. Eteenpäin Juli. Joo, eli sä oot siinä sellin kohdalla. Oliko se ryöstöyritys vai ihan pahapäisyyttä? Ei, se oli varmaan niin vaan. Kummalassa tosiaan se meni. Tosiaan silloilla hypätti ja pyyristä pois, mä sain hihasta kiinni. Joo. Kumminkin 100 vauhtia siinä. Että... Niin, niin. Mihin kohtaan sä tarkalleen jätit sen tässä pihassa? Toiselle puolelle. Toiselle puolelle? Joo. Ei meillä periaatteessa ole intressiä sen enempää, jos ei sitä tästä nyt löydy. Niin... Ei. Teko on sinänsä jäänyt niin vähäiselle asteelle. Niin kun ei kuskillakaan mitään vaatimuksia ole asian suhteen. Että... Liian pahoinpitelyksiä ja asianomistajan rikossa.